Utuan tarina sai alkunsa, kun jouduin sairauden vuoksi luopumaan vanhasta unelma-ammatistani. Sisareni Terhi tiesi, että olen laukkufriikki ja olen suunnitellut ensimmäiset tuotteeni hiekkalaatikolla leikkiessä. Hän pyysi minua suunnittelemaan nahkalaukkuja sievikenkien kaveriksi. Siitä vähitellen syntyi Utua ja minunkin elämäni sai uuden suunnan. Sitä tehtävää tai pyyntöä miettiessä kuljeskelin luonnossa ja mietin sitä, että mitä on ne arvot, joilla haluan laukkuja tehdä. Halusin, että laukut valmistetaan vastuullisesti ja kestävällä tavalla. Haluan tehdä kestäviä laukkuja ja se tarkoittaa monia tärkeitä valintoja siitä, että minkälaista nahkaa käytetään, missä se nahka valmistetaan, kuka valmistaa laukut. Ja se on ollut iso työ rakentaa se tuotantoketju niin, että jokainen palanen pohjautuu siihen vastuullisuuteen. Utuan nahka on pohjoismaista ruoantuotannon ylijäämää ja se valmistetaan laukkunahaksi Italiassa nahkatehtaassa, jossa noudatetaan nykyaikaisia ympäristösertifikaatteja ja laatusertifikaatteja, eli nahan valmistus on siellä turvallista ja terveellistä. Utua laukut ommellaan Kreikassa pienessä perheomisteisessa nahka-ateljeessa. Utua laukut suunnitellaan täällä vanhassa Raahessa Pekkatorin laidalla. Täällä sijaitsee Utuan suunnittelutoimisto ja showroom-myymälä, jossa koko meidän mallisto on esillä. Suomalainen nainen on vaativa laukun käyttäjä. Laukun täytyy olla toimiva ja tyylikäs, mutta ennen kaikkea sen täytyy sopia persoonaan. Laukku on hyvinkin tarkkaan harkittu, tietoinen valinta. Jos tämä oli ensimmäinen kerta, kun kuulit Utuasta, niin rohkaisen sinua tutustumaan meihin tarkemmin. Jos liikut täällä Raahen suunnalla, niin tervetuloa kylään meille showroomille. Nopeiten tutustut meihin ja meidän toimintatapoihimme verkkosivuilla www.utua.fi.